Moikka. Tänään me maistelemme meetwurstia. Tänään siis maistellaan erilaisia meetwursteja ja arvioidaan niitä ihan perinteisen menetelmien sokkona ja 1-5 sitten bojongeja maun perusteella. Ja ei sen pidemmittä, otetaan lihavati esiin. Oskari tässä luulee tulleensa arvioimaan erilaisia salamimakkaroita, mutta oikeasti koko maistelutilaisuus järjestettiin vain, jotta yritetään huijata tätä konossööriämme vegaanisalamilla. Suomessa kun on nyt kehitetty ihka oikea vegaaninen salamimakkara. Toki myös koko vertailujakso näkyy YouTube-kanavallamme sen jäsenille, kuten monet muut ekstra sisällöt. Nyt kuitenkin katsastamme, mitä Oskari on mieltä vegaanisalamista. Tässä sitä siis on. Suomen Tammisaaressa kehitelty lihaton vaihtoehto salamimakkara. Nyt jännitetään, mitä mieltä Oskari tästä on. Sitten näytön numero 6 on tämmönen massaltaan hieman poikkeava muista. Liekö tämä edes lihaa? Maistuu jollekin viljalle. Ja kasviksella tää taitaa olla joku tämmönen vaihtoehto tuota. Ei mikään ihan kammoittava, mutta ei mikään hirveen herkullinenkaan. 2/5. Okei, eli loppukaneetti sitten. Tasaisen paksu taistelu. Ei ollut mitään ihan ykkös ratsua niin sanotusti tässä kattauksessa, mutta sanotaan, että kehnoiten pärjäsi tämä mustalammas, eli numero 6 vaihtoehto tuote, joka on Weckwursti, salamityylinen seitanmakkara. Ihan nätti pakkaa se kaikki, että niin kuin visuaalisesti kyllä herättää huomion tuolla hyllyllä, mutta maku ei tässä pärjännyt hirveän hyvin. Ei enää muutkaan mitään niinku mahdottoman ihmeellisiä on, mutta silti. Koet sä tulleeksi huijatuksi tuolla vegevurstilla? Niin, se en mä niinku koe itteni huijatuksi, vaan se on, oli vaan jotenkin sille tosi selkeä, että se on se vaihtoehto. Kampe. Mikä siinä niinku paljasti sen? No rakenne ja maku. Et se maistuu siis jotenkin semmoselle viljaselle. Eikö se seitan oo vehnästään se vissiin tehdään? Että ei, siis niinku, ei se kehno ole. Ei se niinku silleen, että ihan fine. Kyllä ne niinku maistelee. Mutta se oli vaan tässä muun teurasjätteen seassa, niin se ei vaan niinku pelannut edukseen. Että ei se mitään sen ihmeessä. Ei enää mikään nyt ollut mikään silleen, niinku tähtitieteellisen hieno artesaanimakkara, mutta mitä sitten. Mitä makuja sä löydät siitä? Kyllä tässä niinku mausteisuus maistuu niinku jotain tommosia. Ehkä vähän tämmösiä, jossain määrin tämmösiä joulusia makuja. En saa kyllä ehkä niinku erotettua yhtä tiettyä. Metyyliselluloosa. Kuulostaa vaaralliselta. No joo. Mut joo, punajuuri tiivisti. Siellä oli vähän semmoista niinku juuresmaista. Mä luulen, että punajuuri tiivisti on ton värin takia. Mä luulen kanssa. Koska siinä ei oo mitään muuta, mikä niinku on punasta. Niin. Kun taas purjosipuli, rosepippuri, viherpippuri, lipstikka. No lipstikka on kyllä hieno lihajohdannaisyritti. No joo, siis tää oli mulle itselleni oli siis iso yllätys toi mauste. Tai toi vegaanikursti itsessään. Että se maku on mun mielestä tosi hyväkin. Mut siis tekstuuri ei vastaa tietenkään. Mä mietin, että 80% todennäköisyyttä tässä tulet huijatuksi tässä. Ne. Tai siis 80% todennäköisyyden arvaa tän. Mutta mä ajattelin, että 20% mahdollisuudessa tulet huijatuksi siinä, että sä et naijaa sitä. Mutta niinku, se on aika nopeasti se naijas. Mutta toi myös tulikin jo vähän hankalaan tilanteeseen, koska maistoi eka kaikki lihamakkarat. Ja sit on semmoinen liha- ja umamimaku suussa ja suola ja kaikki. Ja sitten maistaa vikana tommosen niinku vaihtoehto, niin se vähän jäi kyllä alakynteen. Noin, ei vegemakkara päässyt keulille huiputtamaan vanhaa rasvasuuta, mutta on tämä hyvä juttu, että on kumminkin tarjolla vegevaihtoehto, että ei se ole keneltäkään pois, ei se ole niin lihamakkaralta pois kuin sitten lihaa syömättömiltäkään varsinkaan, kun heille on sitten jotain tarjolla. Että ei se niin kuin
tekstuuriltaan pääse siihen lihalevelille ainakaan vielä toistaiseksi, mutta kyllä se niinku makumaailmallisesti pesee noin niinku puhtaasti pelkällä rasvalla pelleilevät makkarat, niin siinä on kyllä ihan potentiaalista kokeiluarvoakin. Eikä siinä kehitys kehittyy ja tekniikat kehittyy ja joku päivä meillä on varmaan sitten vegemakkara, mikä on vielä enemmän lihaisamman tuntunen. Ehkä.